No niin, olen aloittelemassa tässä matkaa Krupan luostariin. Käännyn äsken tuolla ylempänä kulkee vähän himppu isompi tie ja käännyn. Seuraan 6027, 12 kilometriä. Käännyin juuri tämmöiselle pienelle tielle, joka mutkittelee tämmöisissä, sanoisinko, kohtuullisissa maisemissa täällä. Minkäännäköisiä kaiteita ei tietenkään löydy täältä. Ja maisemat ovat olleet suurin piirtein joka päivä jylhiä, mutta näihin ilmeisesti tähän jylhyyteen alkaa hieman jo tottua. Siinä oli joku eläin, karvat enää jäljellä tiellä. Joten mielenkiintoista nähdä, minkälainen paikka on tämä kohteeni, jonne olen menossa. Se on Krupan luostari, tämän alueen yksi vanhimmista luostareista, ellei ilmeisesti ihan vanhin, ja kuuluu Serbian ortodoksiselle kirkolle. Täällähän on aika erikoiset välit ja suhteet olleet näiden kroaattien ja serbien kanssa Jugoslavian hajaantumisen jälkeisen sodan seurauksena. Mutta nyt sitten kohti Krupaa. Hieman mutkaisilla teillä toivottavasti ei hirveästi tule autoja vastaan. Täällä, kyllä täällä vielä autot ohitse mahtuvat, mutta ainakin näin kun yhdellä kädellä ajaa ja toisella kädellä kuvaa, niin tämä on hieman tämmöistä mielenkiintoista, sanoisin. Ja välillä näyttää niin kuin tie loppuisi, niin kuin tuossakin melkein. Ja melkoinen rotkohan siellä sitten avautuu tuolla ympärillä, mutta kuten huomaatte, niin kaiteet oli tähän saatu. No niin, tästäpä nyt sitten jatketaan ilman kuvausta.